Äiti, millaista sun arki on? Mun arki on aika rauhallista, turvallista ja aika tasapainoista, tasapaksua päivästä toiseen. No mitkä on ne sellaiset asiat, mitkä tuo ilo sun arkeen? Iloa on se, että mulla on Alina täällä kaverina. Hän osallistuu asioihin, jotka on mulle tärkeitä. Käymme yhdessä kaupassa ja saan hänestä tukea, kun en oikein jaksa kantaa niitä kassejakaan, niin hän osallistuu koko päivän sitten näihin minun juttuihin. On kumppanina, ystävänä. Tehdä puhelut, lastenpuhelut. Ai, silloin tänne. Ei monta asiaa ole, mutta niin. Hän haluaa kuulla. Se lämmittää todella paljon. Tunnetko olevasi joskus yksinäiseksi? Kyllä, tunnen. Kuinka paljon se luo turvaa myöskin siihen, että koska asut yksin, että käy säännöllisesti joku katsomassa ja auttamassa? Kyllä se luo turvaa. Ei pelota huominen. Ja koko sen viikon sitä odottaa ja se on semmoinen tähtihetki. Musta pidetään huolta ja jos jotain tulee, niin he ovat yhteydessä sitten teihin ja ei koskaan tiedä. Se on tosi tärkeää. No mitkä on semmoiset arjen askareet, mitkä ei enää tavallaan suju samalla tavalla kuin ennen? Et mitkä on sellaisia asioita, mihin eniten Alinalta koetaan apua? No varmaan ykkönen on siivoaminen. Se tuottaa hankaluutta, että ne asiat ei toimi enää. Mä en uskalla nousta jakkaralle ja hivurointikin sattuu selkään, niin se on ihan tärkeä. No kuinka paljon sä koet, että Alinasta on apua esimerkiksi siihen yksinäisyyteen, ettei tarvitse tehdä aina kaikkea yksin? Todella paljon. Onhan se. Ja sitten kun on sama henkilö käy, niin se on niin, hän on ystävä. Kyllä. Niin. No kenelle sä itse suosittelisit Alinan palveluita? Kaikille meille 70-vuotiaille. Aivan mahtavaa, että tulee tuttu ihminen. Se ei ole sama, jos se on sukulainen. Silloin aina ne tunnesiteet, mutta hän on ystävä.